Mutseli ja Palluraa. Sitten täällä ollaan. Kello on helvetti 5 perjantai-aamuna ja tästä lähdetään kohti Helsinki-Vantaata ja Lontoota 5 hengen Smarkki-rypäleessä. Ohjelmistossa kaksi Rev Brown Showta ja New Japanin Royal Quest. Tosiaan muut pojat lähtee Helsingistä matkaan ihan näillä näppäimillä ja meillä on tarkoitus mietitään tietysti legendaarisessa Oak Barrelissa. Kello on 5:30. Lähdetään ajaa tästä. Mimmalla aikaa mennä? Hakemaan ensiksi Ville ja sitten Helsinki-Vantaalle. Sitten lentokone vie meidät Lontooseen. Ja kuten huomata saattaa, niin sää siunas meitä tänään. Hyvää huomenta. Kuka olet ja miksi olette tässä autossa? Olen lähdössä Brittein saarille katsomaan jotain helvetin esittävää taidetta. Okei. MP nyt näin aamulla. MP siitä, että kamera on väärinpäin. Totta kai mikä matka ja ala ilman McDonald'sia! Täyttä. Missä täällä on toi mähinä käsi? Satelliitissa. Never look back, no never say die. With the warriors cry. Jäne, MBK. Nyt oli noloa. Nää leikataan kaikki. Ei, kaikki, mitään leikata. Fuck you, man. Tästä tänään mennään Lontooseen. Tästä tänään mennään katsomaan Summer Sizzler. Summer Sizzler. Sen jälkeen mennään vissiin kämpille katsomaan. Mitä mennään katsomaan, Ville? Katsotaan tehty GCV:tä yötä myöten. Ai saatana, Tai sit huomenna ensimmäinen juttu heti aamulla, kun herätään. Ei, mun mielestä livenä on paljon parempi. Sit nukutaan pitkään, mennään syömään ja mennään sen jälkeen suoraan Hopfelboxiin katsomaan Royal Questia. Jossa suoraan Royal Questissa mennään, mihin baariin me ollaan menossa? Mikä se baarin nimi oli? Sports Bar and Grill Victoria Station. Just sinne. Ja sinne mennään katsomaan All Elite Wrestlingin All Outtia. Ja jos siellä ei hurraa briteille, niin siellä saa turpaansa. Ei se mitään. Ei siellä ole kuin yksi britti. Kaksi brittiä. Kaksi. Two. Miten voi yllätys? Se oli kaksi brittiä. Ja sen jälkeen vielä sunnuntaina. Mitä meillä on sunnuntaina? Laivat ja koppi 4-5. Eli me ollaan menossa katsomaan. Me katsotaan periaatteessa 5 painishouta 3 vuorokauden aikana. 3-8 enough, man. I need more. Briteissä. Ja siellä on myös hyvin paljon... Olu. Mähinä.
jengi edelleen jonottaa, mutta kohta mekin päästään koneeseen. Mies, joka ei ole paikalla. Hän on kuollut. Sisältä, kyllä. Musta sydän, musta sielu. Alfred. Lontoossa, tai no ainakin Gatwickin lentokentällä. Tää on video. Ah. Niin painat tuota nappulaa tossa. Missä? Se on se. Sä painat sitä silloin. Jos muita painat on nappulaa, no? Painat sitä maaja ainoastaan sun naamallas. Wow, laiton uhkaus. Mitkä fiilikset olla nyt isossa maailmassa? No siis, näyttää lähes yhtä rappuin Jokelan olikin. Aikaan kotossa fiilis on. Vittu. Pubi on kiinni. Pubi on kiinni. Eli on ruokaa. Ne olis mennyt tonne ehkä, mut se ei tässä. Siis mun mielestä on vaan selkeästi paskin kaupunki, jos mä oon koskaan ollut. Onko terveisiä suomalaisille pankkiyrityksille? Haistakaa. He voivat alas kapitaaksi. Okay. Sotkia itsensä lähimpään Suomeen. F-T-O-P. Get it? F-T-O-P. Get it? Oh, yeah, I get it. Yeah, you get it. Yeah, you get it. Tiedättekö pojat, mikä täällä tuoksuu?
Täällä on kyllä tää Britalias tosi hyvä, että kaikki tommoset outlaw tupakoijat, niille laitetaan tonne nurkkaan tolleen. Häpeämään kyllä. Siellä se häpeä. Meillä on tää koko bussin takaosa pelkästään smarkkeen varten. Tää on nyt pitkä matka läpi Lontoon. On mahdollisesti toivottavasti ehkä lähtemässä loppuaan. Ollaan bussissa matkalla meidän Airbnbin kämppään. Kello on jotain ja pitusti teknisiä ongelmia matkalla. FTOT. Mutta siis voitot puolella ollaan. Seuraavaksi katsotaan, missä vitossa meidän kämppä on. Kujopasti James haisee siellä. Yllättää siellä. Sitten lähdetään vähän Summer Sizzleriin katsomaan vähän mähinää. MDK. Hei, tervetuloa Smarks and Cripsiin, eli toisaalta meidän Airbnb-kämppään. Toivottavasti emännä isännät eivät paastu, kun me esittelemme meidän miljoonille YouTube-tilaajille. Mitäs kaikkea täältä löytyy? Se on helvetin hyvä kysymys. Oikealla on viinavarasto, eikö siis liinavaatevarasto. Se on helvetin kenkiä. Kylpyhuone numero 1. Kaikki. Kaikilla megastaroillahan on aina 2 kylpyhuonetta. Makuuhuone numero 1. Selän takana keittiö, ei numeroa, koska se on ainoa valitettavasti. Cripsin kuuluu aina jääkaapin esittely. No. Sä koskaan kattonut sitä? Etkä tunne formaattia? En. Näytänkö mä siltä, kun mä katson Cripsin? Täältä löytyy nestepitoista tarjontaa, kuten olettaa saattaa likaisten smarkkien. Kyllä, Chris Jerichon muistolle. Eihän hätä, ettei hän olisi kuollut. Ynnä muuta kamaa. Eteenpäin, sanoi mummon myös. Täältä me löydämme hikisten smarkkien oleskelutilan, jossa pyörii klassikko, sarjoista klassikoin Texas Walker Ranger, jossa tyyppi rockielokuvista yrittää tehdä juuri New Jackit. Se tytär tuotti, Walker on sen tyttäri. Älä. Ja, siinä se on. Mä oon kyllä syömään tää. Lisäksi komean parveke terassi, missä Ville voi tupakoida. Pitääkö uutta uudestaan? Ei tarvitse. Joku tupakoi siellä. Täällä me tulemme haisemaan seuraavat X määrän päiviä. Huomatkaa, erittäin 70-luvulainen seinä oli siinä. Kyllä, ja viimeisenä makuuhuone numero 2 sekä kylpyhuone numero 2. Siisus, pimeä meininki. Tämä on ollut Smart Side Grips, MDK. Mitä sulla on Riku tuotissa? Tämä on skotlantilaista. Mitä sä lausutte, Jante? Imbru. Perinteinen juomakierros. Siellä on Iron Brew, mitä Alfredilla on. Täällä on Monster Ultra Blue. Vähän vodka. Super Sega, Super Sega. Mulla on lasityyli. Mulla on Westgate Brewerin India Pale. Täällä on Innistet Gun, The Original. Bourbon tynnyrissä kypsyteltyä Scotti Aleä. Legendaarisen York Hallin ulkopuolella. Joo, ja täällä on vähän väkeä.
täällä on ihan pikkasen jonoa. Joo! No, me ollaan... saatana, me ollaan jonon perällä. Ja siis paljon ovia avaamiseen, vartti. Vartti vielä ovia avaamiseen. Vartti vielä voi ovia avaamiseen, sitä helvettiä. Ollaan myöhässä. Mitä me ollaan tehty? Mitä me ollaan tehty tää kaikki aika? Nauttii frekvenssiä. Kyllä, kyllä. Siis jonon pää on niinku tosta bussipysäkin luona, mitä helvettiä. Yeah. Tää me jäädään. Ois pian lähteä aiksemmin. Tämä on pisin jono jonojen historiassa. Ei Suomessa tarvitse katsella tällaista. No, mitkä fiilikset? No toi äskenen tyyppi oli vähän outo, että se niinku halus myydä meille vähän huumeita kaikkea. Kokaini, marihuana. Racial profiling vai? Varmaan. Mitäs te odotatte Samuel Sizzlerilta? David Starr vastaan Willow Spray, totta kai. Siis main event tulee olemaan huikee. Ja sitten totta kai Tanahashi, Okada vastaan Zack Sabre Jr. ja Suzuki. Zack Sabre Jr. ja Suzuki. Mulla on näitä myöhemmin sen pyyhkee ehkä. Se on nyt Suzuki pyyhe. Pyyhe. Joo, mä oon vähän huolestunut, että millaiset paikat me saadaan tässä. Tota... Jono jatkuu tuonne korttelin tohon päähän. Joo. Kyllä me varmaan saadaan hyvät paikat. Senkin te näette. Kuvia tulee varmaan Smilesonin Discordiin. Ja varmaan vähän videoakin siitä. Hyvä sanoa tämmöiselle jälkeenpäin leikattavalle videolle. No siis, jos ei löydy video siitä, missä meidän paikat on, niin voidaan kaikki syyttää Semiä. Okei, siis tässä on tämmönen niinku klappikohtaus Semi. Kun sä näet tän kohan, niin sä teet sulle hyppyleikkaus siihen, kun me istutaan meidän paikoillaan. Thank you.
no mikä mähinä. Me ollaan vasta ekan show puolessa välissä ja vittu järki lähtee niinku nyt jo. Siis me ollaan kaikki kuoltu ja mennyt paine taivaaseen. Meidän lentokone se putos matkalla. Varmaankin. Thank you.
Kyllä. Sitten siellä tulee vitun overbookattu matsi. Terve. Joo, tämä. Repro Samu Siskanista silti. Just. Oli aika rankka koitos, mutta vitun hyvä show. Se oli yli 4-tuntinen show. Se oli yli 4 tuntia. Kyllä. Matsi kesti 3 tuntia 55 minuuttia, että se meni vähän. Saatana. Ja siis nyt me otettiin bussi johonkin ja nyt me kävellään johonkin. Yhden kertaa kun mä näin showta, missä David Starr on viimeinen. Underground ei enää kuule, me jouduttiin tulemaan bussilla. Nyt joudutaan kävelemään. Vittu! Tää on vittu sitä elämää! Se rikos, sä sait tämän uuden ystävän tänään. Siis meillä on uusi jäsen. Mauro nimeltään.